Huomenta. Mä oon menossa, nyt on lauantai-aamu, mä oon menossa stadiin. Siellä on muutama ihana tapahtuma, joista tuun ehkä tupettamaan. Tai ei mikään ehkä, vaan tulen tupettamaan. Ja voin sanoa, että kivoja juttuja on tulossa. Että kohta nähdään, mitä siellä on, mutta luulisin näkeväni ainakin Satu Silvon ja kuulevani vähän häneltäkin mietteitä hänen ruokavaliosta. Katsellaan. No niin, mun ensimmäinen kohde on taikakalavissa Juttaa meidän tapaamaan ja siellä on Satu Silvakin ja mun kattoo, siellä tää katto pitäisi olla, niin katsellaan mitä tulossa. No niin, nyt missäs me ollaan, Kaijutto? Me ollaan Taikakolorsin tiloista täällä Unionin kadulla ja meillä on kohta Satu Silvon Silvoplay pop-up, raakaherkku pop-up alkamassa. Joo, eli sä oot ihan mahtava taiteilija. Sä oot valokuva ja sä suunnittelet siis niin mahtavia tuotteita. Tässä on pari. Joo, eli siis mä rakastan sitä, miten sä käytät värejä. Kiitoksia. Mä johonkin väripataan tippuun. Joo, se on ehkä mulla on vähän sama juttu. Niin, joo. Siis itse asiassa mähän jään ihan kalpeeksi tässä omissa mustissa, mutta tuotteet puhukoon puolesta. Joo, eli siis sä valokuvaat ja sitten niistä sun valokuvista niin tehdään nämä tuotteet. Joo, mä suunnittelen itse kuosit omista valokuvista ja sitten kaikki valmistetaan Suomesta, eli aivan täysin suomalaista työtä. Okei, mä alihankkijat ympäri maata. Joo, toi on tosi upeeta, koska nyt tämmöisessä taloudellisessa tilanteessa meidän pitää suosia suomalaista ja suomalaista työtä. Joo, eikä se ole pelkästään se. Siinä on erittäin paljon muitakin etuja, niin kuin esimerkiksi, että voi tarkkailla laatua ja voi tehdä pieniä muutoksia ja tehdä jopa tilaustöissä niin leveämmät olkahihnat, jos haluaa. Että on paljon, paljon upeita pikkuyksityiskohtia, joista tulisi pitkä lista. Joo, mä taisin pongata sun tyynyjäkin tuolta aamu TV:stä. Joo, oliko? Oli. Ja tuo sama kuosi oli kuin tuossa laukussa. Molemmat on ollut myöskin nämä kuosit niin aamu TV:n sohvilla joo. siellä. Että sä oot kyllä niin upea ja sä teet niin upeata työtä. Kiitoksia samoin. Joo, me jatketaan kohta. Satu Silvo tulee tänne. Me katsellaan vielä mitä ihania kakkuja täältä on saatavilla tänään. Mutta pitäkää mielessä, mutta on hyvä. Ja tervetuloa, ken ehtii. Niin, Unionin kautta, mutta paitsi, että tämä tulee vasta myöhemmin. Mutta Jutan myymälä. Ja Silvoplayhenkin pääsee. Joo, täällä on aina hyvä palvelu, että on joskus jopa muovikassia hakenut Jutan. Sä muistat, mä muistan kyllä, kiitos. Kiitoksia. Joo, jostain syystä mä isken aina silmäni näihin pinkkeihin. Siis kato nyt, miten sopii aika tähän. Joo. Harvalle sopii noin hyvin. Joo. Mä oon kato syntynyt jotenkin joku pinkki. Joo, eli nyt ollaan edelleenkin samaisessa mestassa. Eli täällä on pop-up kahvila. Silvoplayn Satu Silvon. Ja täällä on niin ihania kakkuja. Eli musta tuntuu, että mä joudun maistamaan näitä kaikkea. Ja maistoin just tuosta ihanaa tuore mehua. Silvoplayesta sitten saa. Niin. Nyt kaikkihan tuntee ketä, että mulla on tässä vasemmalla puolella. Niin, ehkä. Joo, eli Satu Silvo. Hei kaikille. Mä oon tälleen kyykystä niin pieni. No siis sä et ole aina. Mä aina sanon, että mä oon yli 150 senttinen, että tosi niin, pitkä. Se on nyt mun no, mä en tiedä, mitä toi Jutta tuolla tekee, mutta valokuvia, ottaa kovasti kuvia. Mm. Hei, siis sä teet
Sä, siis sulla on tää Silvoplay. Ootsä vielä on Silvoplay? Totta kai se on ainoastaan minun. Niin se on sun lapseni. Minun kerrankin se on minun lapseni, lapseni, jonka minä olen synnyttänyt. Hei. Mitä ilmassa oli 16 vuotta sitten? Lapseni on eli se on sun kolmas lapsi. Niin, mun kolmas lapseni. Mä tiedän susta, vaikea tunnetakaan. Niin. Mut hei, siis sulla on ihania juttuja tässä. Tiedätkö, mä kattelin äsken noita, mä kuvasinkin jo etukäteen. Se on ihana maapähki, Koji Futke ja Mintu Brown. Siis Silvoplayssähän on 20, yli 20 työntekijä. Meillä on 7 kokkia aloittaa aamulla luomuruokaa. Siis tuolla Puffassa on 60-80% ja, tai 75, mikä siellä olisi keskiarvo. Ja sitten tämä raakapuoli, se Ben Baarin, se on 90% luomu. Se on ihan huikeeta. Siis oikeesti. Ja voitte käydä katsoa Luomuliiton sivuilta, mitä luomu tarkoittaa terveyden kannalta. Nimittäin siellä on tällä laajin Newcastlessa on tehty vuonna 2014 laaja luomututkimus. Ja se oikeasti kaikki neuropaattiset sairaudet ja kansansairaudet on suoraan veronnollisin ruoan puhtauteen. Ja mä voin sanoa, että me ollaan tuon Sadun kanssa melkein sama ikäsi. On toi Satu niin. Oikeasti ja se on 3 kuukautta vanhempi. Mutta mutta huomaa. Eikö, mutta tiiä, mä katson nyt, kun hyvän näköisiä ollaan. Niin, niin. Niin. Siis oikeasti, jos emme syötäisi näin hyvin, niin, niin mä ehkä syön vähän liikaa, kun mä mutta joo, niin, syön hyvin. Mä liikun niin paljon. Joo, mä oon perustanut tämmöisen Good Romance-ryhmän, jossa on meitä keski-ikäisiä naisia ja viikon emäntä ja meillä on hyvät tavoitteet. Joo. Me aina sitten tavataan tasaisin välein ja se on tosi hauskaa. Se on tosi upeeta. Mutta hei, oikeasti mä just lupasin, että mä tänä syksynä menen syömään Silvoplayhen. Tervetuloa siis, kaikki muutkin. Hei, sinne siellä on ihanaa, aamulla voi tilata vaikka tuon meidän kabinetin sinne 80 ihmistä tiukkaan, kun on naislauma, niin mahtuu sinne ihan hyvin, mutta esimerkiksi aamubrunssille, jos on ihana, meillä on täälläkin nyt tämmöistä inkivääri, esimerkiksi appelsiinisoppia tai vehnäorasta ja porkkana mehua. Hei, mä maistoin tätä äsken. Se oli ihanaa. Niin, ja sitten meidän noin Jonet Nyströmin kaikki upeat kahvit ja latet ja cappuccinot, niin se on todella semmoinen boosti aamuun. Ja. Tervetuloa. Mä muuten tuon Tiia tiedoksi vaan, mutta me mennään jonain päivänä aamukahville Silvoplayhen. No. Sieltä kato Tiia on tää toinen täti, joka nyt ei ole paikalla. Ja kello 11 se puffa auki ja se on 30 ruokalajia pöydässä. Mutta mennään käymään ja palataan astialle. Eli mä joudun syömään, joudun vai saan syödä nää kaikki. No niin, nyt on käyty syömässä kakkua ja oli tosi hyvää ja voin suositella muillekin. Eli suunnittelen tässä kovasti nytte Silvoplayhen menemistä. Moi.